Tästä alkaa mun kolmiosainen kesämuistelusarja. Luvassa on festarointia, saaristoelämyksiä, keikkamatkoja, kaikkea jännittävää. Tää on ensimmäinen osa keikkavlogi. Ja nyt se alkaa. Me tuli jo suihkusta. Nyt mun pitäisi päättää, mitkä vaatteet me laitan tämän päivän keikalle. Mä näytän teille vaihtoehdot. Niin, valitaan yhdessä. Okei, tässä on tämmönen paljettihame. Tämmönen barbiepaita. Paljettitoppi. Ja sitten tämmönen hame. And juicy coater top. Ja violetti hame. Siis mulla on sellainen hyvä fiilis tästä, tää voisi olla kiva. Mut sit toisaalta me tykkään olla vähän ekstra. Eli me kokeile näitä päälle. Okei, me päätin nyt laittaa tän. Mulla on tällaiset kengät ja mä ajattelin, että jos mulla on sellainen fiilis, niin mä laitan nää. Nyt pitäisi laittaa vielä naamakuntoa ja sit ollaan valmiita keikalle lähtöön. Sitten mä laitan aurinkorasvaa naamaan. Mulla on tämmösiä naamalle tarkoitettuja aurinkosuojavoiteita. Koska on ulkokeikka. Nyt mä oon melkein valmis. Mun pitää vaan vielä kuivata ja suoristaa mun hiukset. Mulla on siis tänään Keravapäivillä keikka. Ja mä en oo koskaan ollut Keravalla keikalla, joten tää on nyt uusi sivu kääntyy elämässä. Hän viettää aikaa laatikossa. Okei, nyt mä oon valmis. Ja nyt lähdetään kohti Keravaa. Meidän piti mennä soundcheckiin melkein heti, kun me päästiin Keravalle. Siellä siis tsekataan, että kaikki soittimet ja laulu kuuluu hyvin ja kaikki on kunnossa keikkaa varten. Sitten oli keikan aika ja tuolla oli ihana sää, niin oli tosi kiva vetää. Keikka vedetty. Se oli eka keikka Keravalla, mitä me on koskaan tehnyt. Tosiaan huomenna on Savonlinnassa, meillä on meet and greet. Ollaan sitten matkalla sinne. Ja itse asiassa ylihuomenna mulla on ajokoe, eli inssi. Ja muut alkoi just jännittää ihan sikana, kun mie sanoin ton ääneen. Pysähyttiin syömään Wortin ABT. Kommentoit paras ABT. Mikä on Suomen paras ABT? Mietin sen tänään konahtanut mie. Testissä vesi. Tänään testissä vesi. Testataan paikallista. Munkkia. Tää oli joku kuorin paikallinen. Paikallisen leipomon munkki. Me rakastamme munkkeja, joten niin. Okei, on hyvää. Maistuu ihan vapulta. Siis ihan kun nyt ois niinku palannut takas vappuun. Koivakkala. Näyttää ihanalta täällä. Päätin just, että me voisin muuttaa Koivakkalaa kuukaudeksi. Jee, kohta Savonlinnassa vihdoin ja viimein. Ollaan saavuttu hotelliin. Saatti tolle respan tyypille. Jep, on ihan super hauska. Sika hyvä asiakaspalvelu. Niin, se oli ihana. Ja musta on ihana olla Savonlinnassa, kun täällä on niin kiva murre. Sitä on kiva kuunnella. Ihmiset on niin mukavia ja lepsukoita. Sopos Hotel seurahuone, tosiaan. Tää on tää meidän mesta nyt. Nyt näkyy huone. Miltä näyttää huone? Pyydettiin nimittäin, arvatkaa mitä, pyydettiin huone satamaan päin. Niin, saatiin huone satamaan päin. Nice. Kyläkelppa, kyläkelppa. Tällainen huone. Jee! Täällä oli jo tämmönen valmiutu. Okei. Okay. Täältähän löytyy kato kaakaota ja kaikkea. Kyläkelppa. Mun puoli. Ai onks se sinun puoli? Kukas sen päätti? Siis nää linnut käy täällä vähän kuumana. Niin nyt alkoi ahistaa, että onks näillä joku saakeli pesä täällä. Oikeesti. Mitä nää tekee? Linnut hyökkää. Oikeesti mie en halua, että ne hyökkää vihaan, kun linnut hyökkää. Niin lähellä pudota tonne. Ai mikä? Sä olit niin lähellä purasta tonne järveen. Olinko? Niin kulman yli. Astuinko? En tajunnut. Mä vaan ahistaa linnut niin paljon. Tyhjä katu. Tervetuloa Savonlinnaan. Täällä on tyhjää. No Helsingissä sunnuntai yönä on porukkaa. No Helsingissä on porukkaa. Olen tullut siihen tulokseen, että Savonlinnassa ei asu ketään. Siis oikeesti, mä oon tullut siihen lopputulokseen, että Savonlinnassa ei asu ihmisiä.
koska täällä ei ole ketään. Hylätty kauppakeskus. Sos. Mikä tää mesta on? Apua, minus kaikki vedä tästä. What the fuck? Mä oon salee käynyt täällä pienenä. Ei saakeli. Keskusta. Olavin katu. Ei vieläkään ihmisiä. No hei! Ei muuten hieno tää talo. Täällä on mun värinen penkki. Nyt löytyy täydellinen paikka. Ihana penkki! Onks tää siulla toi reppu, laukku? On. Tänne missä toi on? Mä muistan, että mä voitin tän jostain kisasta. Enpä! Vaan siis mä vaan halusin vähän koskea sitä, koska minä olen nähnyt sitä aikoihin. Tuolla on kuulemma hyvä kirppis. Sinne pitää mennä joku kerta. Tämä upea talon seinä, ihana. Ui jumma, miten kaunista. Matias editoi ja minä... En tiedä, mie vaan makaan. Sitten alkoi matka kohti Tanhuvaaraa, missä minulla on meet and greet sellaisella lasten urheiluleirillä. Ja tämä oli minulle tosi siistiä mennä tuonne, koska minä olen pienenä ollut Tanhuvaarassa yleisurheiluleireillä. Se oli tosi nostalgista käydä siellä. Ihanan näköistä. Nyt saavutaan Lappeenrantaan. Tosi hämmentävää olla täällä, koska tämä on mun vanha kotikaupunki. Tammalahti yliopisto ravirata. Rannassa, oh my god! Tää on niin jännittävää. Oot siellä yhtä haipeis kuin mie? No on mä kyllä aika haipeis. Yeah! Ja tässä on ihana Lappeenrannan satama. Mistä se soittaa? Mie en oikein tiiä, jostain tuolta. Nyt mennään kattoo hiekkalinnaa. Ootko koskaan käynyt Lappeenrannan hiekkalinnalla? En oo, Portaninnolla. Kerta, se on ensimmäinenkin. Oi vittu, onks tuolla maailmanpyörä? Oh, tonne on tullut kaikkee! Oi saakeli! Mut silloin kun mä olin pieni, täällä oli ns. Ilmanen huvipuisto. Mut nykyään se siis luultavasti maksaa, mutta silleen. Lappeenrannassa on siis aikoinaan ollut tämmönen huvisatama-niminen Ilmanen huvipuisto. Sitä rahoitti monta eri yritystä ja sen takia kaikki laitteet siellä oli ilmaisia. Tässä näkyy Lappeenrannan hiekkalinna, mikä on tämmönen ihan jäätävän suuri hiekkalinna. Ja se joka kesä rakennetaan tonne jollain uudella teemalla. Kato synttärikakku, koska tää täyttää 20 vuotta. Aa, totta. Tää on nyt ollut 20 vuotta täällä tää hiekkalinna. Eli mie tunnen itteni todella vanhaksi. Koska muistan, kun hiekkalinna tuli tänne ekan kerran. Mä olin silloin ihan pikkuskidi. Ehkä... Oota, minkä ikäinen? 20 vuotta miinus mun ikä. Mä olin melkein 7. Eiks niin? Jotain sellaista. Joo. Sitten seuraavaksi minä esittelin Matiakselle Lappeenrannan linnoituksen, mikä on tosi kaunis ja historiallinen paikka. Tervetuloa Lappeenrannan linnoitukseen. Kiitos. Tää on Viipurin portti. Ja tää tie johti tyyliin Viipuriin joskus tai jotain. Näin on. Tuolla on Lappeenrannan kesäteatteri. Tää on Pusupuisto. Lappeenrannan Pusupuisto, koska Savonlinnassakin on Pusupuisto ja tämän minä opin eilen. Tässä näette Pusupuiston lavan. Ja tää on oikeesti, tää on yksi mun Goals-esiintymislavoista. Jos jonain päivänä pääsisin tälle lavalle laulamaan, niin se olisi oikeesti, se olisi elämän Goals. In your power.